Hellurei ja hellät tunteet, toivottavasti ehkä viimeisen sponsoroidun videon parista, minkä mä oon hyväksynyt. Mä ainakin veikkaisin, että tää saattaisi jopa olla viimeinen. Sen kunniaksi laitetaan tää karanpitti uudestaan jakoon. Edellinen voittaja ei ottanut muhun minkäänlaista yhteyttä, mä oon venannut tosi kauan. Miten te pystytte osallistumaan tämän karanpitin arvontaan on se, kommentoimalla tonne alas, kommenttikenttään mulle jotain kivaa, videoon tai johonkin muuhun liittyen, mitä nyt ikinä sitten keksittekään. Ja sitten painatte tykkään nappulaa ja katsotte seuraavan mun CS-aiheisen videon, missä me jaetaan tää pois. Ei oo mitkään kauheat ehdot, että tää helposti voi olla teidän tää puukko. Elikkä nyt vaan osallistumaan. Tän videon aikana tullaan pelailemaan opencases.cheap nimisessä sivustossa. Hyväksyin tän sen takia, koska tää näyttää siistiltä sivustolta ja ihan kivalta. Ja täällä oli tosi kivoja noita reward-systeemejä, mitä lähdetään kattoo ensin. Elikkä saat täällä daily-bonuksen avata ilman deposittia. Ja sitten saa ilmaisia kaikkia krediittejä, kun sä teet jotain. Ja mun koodilla myös saatte sitten 55 senttiä tänne, jos haluatte. Elikkä tuutte tänne sivustolle, painatte tuota plussan kuvaa ja kirjoitatte promokoodin kohdalle kippari. Te saatte 55 senttiä. Sillä pystyy avaa jonkun laatikon. Ja täältä rewardien puolelle te saatte vielä lisää. Joka päivä pystytte avaa tämmösen. Me saatiin 7 senttiä näköjään daily balanceen. Ja sit me ollaan otettu tuo ilmanen 10 senttiä kanssa. Ja sit kun te ootte käynyt 7 kertaa täällä sivustolla, ja te saatte yhden rerollin, eli kun te avaatte laatikon, että jos te saatte ihan surkeat tavaraa, niin te pystytte yhden kerran sitten rerollaamaan sen. Ehkä jopa ostan itselleni premiumiin tänne. Täytyy katsoa, että minkälainen sivusto on kyseessä, että se selviää tämän videon aikana. Lähdetään kattelemaan. Mulla on tosiaan $500 tänne balanse, että pystytään availla sitten vähän parempiakin laatikoita, mutta en pysty ottamaan kaikkia skinejä sitten täältä ulos, että mulla on limitti $175, että jos me nyt jotain kivaa saatais, niin katsotaan ja säästetään tonne inventoryyn sitten. Ja täällä on tosi kivan näköisiä keissejä, ja mitähän me otettais tähän heti alkuun? Me voitais ottaa kovertti, tää on yksi mun ehdoton lemppareista jokaisella sivustolla. Lähdetään availemaan tätä. Siitä ensimmäinen laatikko tää sivustolla auki. Tuleeko sieltä heti profiittia vai ei? Bullet Raini, tuleeko? Ah, Battlestari tuli. Tää ei oo profiittia, paitsi jos tää on hyvä kuntonen. 5.43 ja paljon tää maksaa? Tää maksaa 5.99. Pikkasen tuli takkiin tosta. Avataan vielä yksi uusi. Fire Elementaali tuli sieltä. Tääkään ihan kauheasti turpaan ollu. Avataan nyt muutama kovertti vielä ja katsotaan miten täältä tulee. Tuleeko hyvää? Toi Asimov ois tullu sieltä, niin se ois ollu. Ja tässä on kivoja laatikoita, Desperado Rebel ja Bumblebee. Ja me voitais kokeilla tätä Rebeliä tästä näin. Ja täältä voi tulla jopa puukko. Avataan ainakin yksi. Jos menee ihan huonoon, niin sit avataan jotain muuta. Mutta jos tulee hyvää, niin avataan sitten lisää. Point Disarray. Mä luulen, että Golden Koi tuli. Jos ois ollu Factory New, niin se ois melkein ollu sitten ihan hyvä. Tää ei kauhean hyvä ollu, mutta avataan lisää vielä. Pakkohan täältä jotain kivaa saada jysäytettyä vai mitä. Hyperbiisti. Tää oli totaalinen turpaan veto. Mitä? Onko se Factory New? $41. Avataan yksi Bumblebee. Sit avataan joku laatikkokeissi. Ja katsotaan sitten mitä sen jälkeen tehdään. Fade olisi ollut makiata mannaa. Hyperbiisti. Tääkään ei oo huono. Tai sitten on. Statrackinä se ei olisi ollut huono, sori. Tehdään sillä, että avataan 3 feidilaatikkoa ja toivotaan, että yksi hyvä tulis. Jos saatais pullalle jotain hyvää, koska nämä feidilaatikot on aina totaalisia farsseja. Niin se oli tälläkin kertaa totaalinen farssi. Myydään nämä pois ja kokeillaan vielä 3 uudestaan. Please, anna joku hyvä, anna joku hyvä. Tää mennä nimittäin viimeinen kerta, jos alle $1.5. Tää oli totaalisen huono. Ei enää ikinä feidilaatikko. Ja mun lempparilaatikko monella sivustolla, Statrack-laatikko. Avataan näitä vaikka 2 tähän näin. Ja tää aina välillä yllättää oikeasti todella positiivisesti. Tää Statrack-laatikko just nimittäin. Nyt on vähän sellainen mielenkiintoinen homma, että onks tää profiitti? Onhan se. Nyt on huono. Paitsi toi M4, se on ihan ok. Ja se oli huono kuntoinen.
tunti turpaa. Me voitais avaa nyt kaksi puukkolaatikkoa tähän väliin. Avataan eka yksi ja sen jälkeen sitten avataan vielä toinen. Ja tää on aina hauskin hetki, koska mä saan aina totaalisen farssin täältä, niin mä en uskalla katsoa, mitä sieltä tulee. Se oli profiittia muuten. En mä edes tajunnut. Otetaan vielä kaksi tämän jälkeen lisää. Mä toivon, että tää antais nyt vähän huonomman ja sit antais oikeesti jymipaukku puukon seuraavasta. Siellä olisi ollut MC Bayonet Lores ja heti seuraavana ja tää oli totaalinen farssi, niin kuin me toivottiinkin. Nyt oikeesti pyörähdyksen taktiikka ja joku tosi hyvä puukko sieltä. Eikä! Karambit ultravioletti meni siitä ihan vähän ohi. Farssin poikasesta pahin, please. Älä anna nyt Boreal Foresteja. Vielä yksi kiellon päälle on pakko avaa aina yksi vai mitä? Varsinkin mun videoissa. Aina kun mä sanoin, että se on viimeinen, niin sit se ei ikinä oo. Anna Tiger Tootti, please. Nää on vaan jotain muuta. Onks tää mitään parempaa puukkolaatikkoa? Ei oo. Avataan kolme avilaatikkoa, jos täältä nyt tulisi jo profiittiin sitten. Nimittäin ei olla kauheasti profiittiin nähty tän videon aikana. Anna sieltä jotain AVP Asimovi. Tää oli profiittiin, koska me saatiin Asimovi. Otetaan Asimovi Inventory. Avataan Why Not -laatikko. $31 maksaa. $32. Et tosiaan anna sitä atomikalloita. $8 myydään, avataan uusi. Voi olla, että... Tää on tietysti joku huonokuntoinen vielä, just näin. Anna nyt paukuta. Jää siihen Lightning Strikeen. Tois oli enemmän profiittia kuin tämä. Ja tää ei oo profiittia, vaan tunti turpaan taas. Tällaisia kolme, Covertia ja Knifea sekasin. Nyt anna sitä puukkoa, millä mä vuolen voita leipäni päältä. Mitä? Mitä? Pikkasen tuli profiittiin. Puhelinnektori jää todellakin mun inventoriin, me myydään nää kaksi. Anna yhtä hyvä profiitti. Nyt me löydettiin se profiittilaatikko. Fuel-injektori ainakin tulee, jos se olisi vielä hyvä kuntoinen, niin... Profiitti. Kaikki myydään, avataan lisää. Tää oli hyvä. Me ollaan jäty nyt kaksi kertaa hyville profiitille. Et jos tää antais vieläkin profiittia. Fire Serpentti! Taas profiitti. Ja katsotaan tän jälkeen vielä joku muu laatikko sit mitä avataan. Vaikka puukkolaatikkoa sit vielä. Knaippi. Jälleen kerran profiittiin. Me löydettiin nyt todella hyvä laatikko täältä näin. Todella hyvä laatikko. Vielä kolme. Kiellon päälle aina se yksi kerta. Ja nyt tulee totaalinen farssi, eiks niin? Flip Knaippi. Et anna. Annatko? Et antanut kumpaakaan Flip Knaippi. Todella lähelle meni. Ensimmäinen ei-profiittilaatikko ja se tuli kiellon päälle, ei olisi pitänyt enää avaa. Myydään kaikki ja avataan vielä sitten pari puukkolaatikkoa. Kaksi puukkolaatikkoa kerralla ja mä en uskalla katsoa tänne. Anna profiitti. Just sellainen hyvä, Good Knife jätetään ja toi myydään ja yksi puukkolaatikko vielä ja sitten jaetaan se teidän katsojien puukko tässä videossa, eiks je? Tän on pakko olla profiittia, pakko olla. 130. Saadaanko kaksi? Saadaanko just kaksi? Add funds. Mä myyn jotain äkkiä, mä avaan kaksi vielä. Viimeiset laatikot lähti siitä, kaksi puukkolaatikkoa ja kreditit on käytetty ja katsotaan saadaanko me jotain hyvää. Ei saatu, mutta katsotaan ketä teistä saa jotain hyvää.
Nyt on video se hetki, kun on aika tällaista tälle puukolle, mikä pyörii tässä ruudulla myös, niin voittaja. Ootteko te valmiit näkemään, kuka voittaa? Mä toivon, että sä otat muun yhteyttä, niin me saadaan sitten puukko heti jakoon, nimittäin mulla on trade bandit lähtenyt tänään pois, niin saada sitten heti puukko onnelliselle uudelle omistajalle. Ja voittaja tulee vaikka tuonne. Tai johonkin mun ympärille pyörimään, hyörimään tai kyörimään. Onnea sulle, ketä voitti tän puukon.